Niin, moromaan kaikille. Meillä se nimi on Jontnoloks ja tervetuloa uuden videon pariin. No, video, no, torstaina alkaa hiihtolomat kautta pääsiäisloma. Niin, miten se nyt ottaa? Kun meillä ei alkanut silloin viikko 8:lla kuin muilla koululaisilla ja työohjaajilla alkoi kyllä, ne sai mitään viikko 8, mutta meille on, niin on nyt hiihtoloma tulossa. Meille, niin on meille, alkoi nyt torstaina hiihtoloma. Kautta pääsee loma, mitä se nyt onkaan, niin mä sanon sitä hiihtolomaksi, koska meillä ei ole vielä ollut hiihtolomaa, kun ne on päättänyt, työpomot on päättänyt, että meillä on nyt tässä pääsiäiskohdalla tänä vuonna aina hiihtoloma nyt näin myöhään. Ja. Joo. Näin on. Ei voi mitään, jos työpomo päättää, että ei, niin. En mä tiedä, onks ne päättänyt vai joku muu, mut kumminkin jotkut on päättänyt, että meillä on talvi loma koko ensi viikon. Ei voi mitään. Joo. Näin on. No, elämä on. Ja trollit oli taas. Onks se sekäsi? Miten voi olla nyt hiihtoloma? Hiihtoloma päivä mennyt jo. No, mä en voi sille mitään, että me on päättänyt, että nyt meillä on pääsiäis viikolla hiihtoloma. Eli ensi viikolla. Mä en voi sille mitään. Et ei siinä tarvinnut kommentoida mitään, kun mä en voi asialle mitään. Mutta mä nyt sitten kutsun sitä lomaa niinku talvilomaksi. Ja talvilomalla tulee joka päivä video viikonloppunakin. Ja nyt 3 tai 4 viikonloppuna voisi tehdä joka viikonloppuna joka päivä muutama vloginkin. Ja joo. Mutta joo. Nämä videot taitaa olla nyt tässä ja se on moi. Tilaa mun kanava näin maaliskuun kunniaksi. Tila kanava, please. Ei se maksa mitään. Joo. Hyvää maaliskuuta teille kaikille ja joo. Maaliskuu on alkanut ja joo. Näin on. Hyvää maaliskuuta teille kaikille ja tila mun kanava. Ei se maksa mitään. Ja joo.